Hausko vastaa. Oletteko te siellä alhaalla? No tän olemas ei pääse. Sä et oo töissä tuntavinas mua. Miten niin? Sanohan mä huomenta ja kiitos. Perkele! Se loppuu nyt! Saatala! Et kai se mun nimeeni siellä neuvolassa sanonut? Tietenkin sanoin. Annoin nimen ja osoitteen. Mä sanoin, että me asutaan vielä erilleen, mutta muutetaan ihan pian yhteen. Ajattelet sä mennä naimisiin? En mä tiedä. Ei meinata. Saatana kiristäjä. Saatana varas. Niin. Yhteiskunta tekee susta ansiosidonnaisen aivokääpiön. Sitten sut siirretään varastoon odottamaan myöhempää käyttöä. Jumalauta. Oh, sus on tullut isä. Sehän se nyt on. Mitä sä teet? Tekee hyvää.